Kahdeksannen luokan oppikirjan 8. luvun 4. ja viimeinen osa. Toisen maailmansodan hinta. Väliotsikko. Sodan hinta. Toinen maailmansota oli historian verisin sota. Kuolonuhrien tarkkaa määrää voidaan vain arvioida, mutta puhutaan joka tapauksessa kymmenistä miljoonista kuolleista ympäri maailman. Lisäksi on muistettava fyysisesti haavoittuneet ja psyykkisiä vammoja saaneet. Huomionarvoista on, että valtaosa kuolleista oli siviilejä. Sota oli totalitääristä, eli koko yhteiskunta valjastettiin sodankäyntiin ja sotatoimet kohdistettiin koko vihollisvaltioon, ei pelkästään sotilaisiin. Kaikki osapuolet pommittivat kaupunkeja tavoitteenaan siviilien surmaaminen ja pelotteleminen. Laajamittaisimmin tätä harjoittivat länsiliittoutuneet. Britit ja Yhdysvaltain ilmavoimat pommittivat vuodesta 1942 lähtien Saksan kaupunkeja ja teollisuuslaitoksia yhä kiihtyvällä vauhdilla. Yhdysvaltalaiset pommittivat samalla tavalla myös Japania. Kaikki osapuolet myös harjoittivat julmuuksia vastustajan siviilejä kohtaan. Etenkin puna-armeijan eteneminen 1944-45 Itä-Euroopassa ja Saksassa oli hyvin julmaa, ja sen erityispiirteenä oli laajamittainen saksalaisten naisten raiskaaminen. Väliotsikko. Rikokset ihmisyyttä vastaan. Kuitenkin kaiken ylle nousevat saksalaisten ja japanilaisten sotarikokset. Japanilaiset kohtelivat valloittamiensa alueiden siviilejä erittäin julmasti. Miehet pakotettiin pakkotöihin ja naisia vietiin bordelleihin. Kokonaisten kaupunkien väestöä kohtaan saatettiin aloittaa julmuuksia. Myös saksalaisten toiminta etenkin itärintamalla oli raakaa. Ryöstely ja murhat olivat arkipäivää. Natsien rotuoppi vei saksalaisten toimet aivan uudelle tasolle sodankäynnin historiassa. Etenkin juutalaisiin, mutta myös muihin natsien aliihmisinä pitämiin kohdistettiin järjestelmällinen tuhoamiskampanja eli holokausti. Alkuvaiheessa tappaminen suoritettiin joko ampumalla tai nälän ja tautien avulla erillisissä kaupungin osissa, mutta tämä osoittautui hitaaksi menetelmäksi. Jo Hitlerin valtaan nousun jälkeen oli perustettu keskitysleirejä, joihin natsit sulkivat vastustajiaan. Nyt niitä perustettiin lisää ja osa niistä muutettiin niin sanotuiksi tuhoamisleireiksi, eli niiden pääasiallinen tarkoitus oli tappaa niille lähetetyt ihmiset. Tuhoamisleirit perustettiin pääasiassa Itä-Eurooppaan, mutta niille lähetettiin juutalaisia ja muita ihmisiä ympäri Euroopan. Ranskasta, Hollannista, Saksasta, Kreikasta, Unkarista ja niin edelleen junat veivät ihmisiä kohti leirejä, joilla heidän elämänsä päättyi. Kuuluisin keskitysleireistä oli Puolan alueella sijainnut Auschwitz, jossa kuoli yli 1 miljoona vankia. Vaikka osa leiristä toimi työleirinä, siellä sijaitsi myös tuhoamisleiri. Täällä tappaminen oli viety uudelle tasolle, liukuhihnateollisuuden oppien mukaan. Juna toi juutalaiset asemalle, jossa heidät jaettiin työkykyisiin ja kyvyttömiin. Työkykyiset siirrettiin työleirin puolelle, muille kerrottiin heidän joutuvan suihkuun. Suihkutilat olivat tosiasiassa kaasukammioita, joissa vangit tapettiin nopeasti vaikuttavalla myrkkykaasulla. Suihkutiloista tehtävään erikseen määrätyt vangit siirsivät ruumiit krematorioon, jossa polttouunit hävittivät ruumiit. Uhrien vaatteet ja muu omaisuus otettiin talteen, natsien tarpeisiin. Esimerkiksi kultahampaat kiskottiin uhrien suusta ja kulta otettiin talteen yhdessä korujen kanssa. Auschwitzissa tapettiin pahimmillaan jopa 20 000 ihmistä päivässä. Leirin johtajan arvioiden mukaan kaasukammiot olisivat selvinneet jopa kaksinkertaisesta määrästä, mutta krematorioiden kapasiteetti tuli vastaan. Muita tuhoamisleirejä olivat esimerkiksi Treblinka ja Sobibor. Näistä Treblinka oli lähes puhtaasti tuhoamisleiri ja siellä tapettiin lähes yhtä paljon ihmisiä kuin Auschwitzissa. Saksalaisten toiminta oli niin poikkeuksellista, että sodan jälkeen järjestettiin voittajien toimesta oikeudenkäyntejä, joissa sekä sodan aloittaneita johtajia että hirmutekoihin syyllistyneitä tuomittiin kuolemaan tai pitkiin vankeusrangaistuksiin. Kuuluisin oikeudenkäynnistä pidettiin Nürnbergissä, jossa Saksan johtajia tuomittiin. Luvun teksti päättyy. Kuva 1. Kuvassa Tokio vuoden 1945 palopommitusten jälkeen. Japanin kaupungit kärsivät erityisesti palopommituksista, koska suuri osa rakennuksista oli rakennettu puusta ja paperista.
Tokion pommituksessa kuoli enemmän ihmisiä kuin Hiroshimassa tai Nagasakissa, mutta se vaati valtavan määrän lentokoneita. Muita kuuluisia pommituksia olivat Hampurin ja Dresdenin pommitukset, joissa myös saatiin aikaan niin sanottu tulimyrsky. Kuvan lähde, Wikipedia. Kuva 2. Yksi kuuluisimmista toisen maailmansodan kuvista liittyy juutalaisten joukkomurhiin. Kuvassa massateloituksiin erikoistuneiden saksalaisjoukkojen sotilaat ampuvat juutalaisia siviilejä Ukrainassa vuonna 1942. Kuvan lähde, Wikipedia. Vasemmalla ylhäällä junakuljetus on saapunut Auschwitziin. Ylhäällä keskellä on Maidanekin keskitysleirin polttouuneja neuvostoliittolaisten valokuvaamana. Oikealla ylhäällä on keskitysleirin vankeja ja mylly, jolla krematoriossa palamatta jääneet luut jauhettiin, jolloin niitä voitiin käyttää lannoitteena. Alarivissä keskitysleirien uhrien vaatteita, kenkiä ja silmälaseja kerättynä uudelleen käyttöä varten. Kuvien lähteet, Wikipedia. Luku 8, neljäs osa ja koko kahdeksas luku päättyy.